No niin, tässä näet, että huusin tämmöisen auton huutokaupat.com-sivustolta ja tuossa näkyy päivämäärät ja kelloajat ja oli lauantai-päivä viikonloppu ja sieltä tulee kohta, että näkyy, että ensimmäinen huuto, että olen huutanut tämän hieman ennen kuin se päättyy ja ei ollut mitään mahdollisuuksia ottaa yhteyttä huutokaupat.com-sivustoon tai auton myyjään tai paikkaan, missä se oli, koska sieltä puuttui yhteystiedot. Siellä ei ollut mitään yhteystietoja. Tässä näkyy vähän infoa, että vanha auto ja luonnollisesti on moitetta, mitä vanhassa autossa voi olettaa. Ja täällä sitten lukee, että se vuotaa ja syö öljyä, että suositellaan tarkastamaan ja lisäämään tarvittaessa. Että tästäkin voi olettaa, että vanha auto että saattaa hiukan tihkuttaa öljyä tai syödä öljyä, että mikä on normaalia. Tieliikennekelpoisena tätä kuitenkin myytiin, ei korjattavaksi. Ja ei ollut muuta kuin postinumero ja Turku sijainnissa ei ollut info, että mistä auto löytyy, mistä liikkeestä. No niin sitten ollaan Toyotan, eikö mikä Autocentterillä ollaan Turussa. Ja siellähän sitten näkyy, että siellä on läikkä alla ja käynnistyessä, niin sehän vuotaa kuin hanasta öljyä. Että tällä autolla ei kovin pitkälle olisi päässyt ennen kuin se olisi leikannut kiinni. Ei kovin pitkään, niin se olisi ollut koko kone hajalla. Että tämä on todella kaukaa tieliikennekelpoinen ja tässä on vakava ympäristöriski ja luonnollisesti reklamoin huutokaupalle tämän ja en ottanut autoa mukaan ja katsotaan mitä tästä sitten vielä seuraa.